Moikka! Tänään käydään lakikoulussa läpi saneerausohjelman ennenaikaista päättämistä, eli vähän sitä, että mitä keinoja saneerausvelallisella on, jos saneerausohjelmasta, vahvistetusta saneerausohjelmasta halutaan päästä nopeammin irti. Eli mä olen Heidi Halttunen, toimin meillä Fennolla juristina pääsääntöisesti insolvenssioikeuteen liittyviä toimeksiantojen parissa, eli konkurssia ja yrityssaneerausta. Lisäksi muita yritysjuridiikkaan liitännäisiä toimeksiantoja, kuten transaktioita ja sopimusoikeutta. Mutta lähdetäänpäs eteenpäin. Eli saneerausohjelman ennenaikaisesta päättämistä, niin sitä ei suoraan ole säännöstä yrityssaneerauslaissa. Aiemmissa koulutuksissa on käyty läpi nämä, mitkä laki nimenomaisesti tuntee, eli velkajärjestelyn raukeamiset, saneerausohjelman raukeamisen ja konkurssin vaikutukset ohjelmaan. Ennenaikainen päättäminen ei kuitenkaan ole raukeamista, vaan sen lähtökohtana on se, että saneerausohjelman tarkoitus on jo täyttynyt, jonka vuoksi sen saneerausohjelma voi päättää ennenaikaisesti. Kyse on siitä, että taloudellinen tarkoitus on ennen kaikkea täyttynyt. Yrityssaneerauslain systematiikka menee niin, että saneerausohjelma on väline velkojien aseman turvaamiseksi, eikä itsearvoisesti määräaikainen velvoite. Eli jos kaikki saneerausohjelman mukaiset velvoitteet on täytetty, niin ohjelman jatkamiselle ei silloin ole mitään oikeudellista tarvetta. Saneerausohjelmassa voi olla määräys saneerausvelallisen oikeudesta ohjelman ennenaikaisen päättämiseen, ja näin yleensä onkin. Tavanomaisesti on määräys siitä, se on erillinen määräys ohjelman ennenaikaisesta päättämisestä, ja erityisesti niin kuin silloin, jos saneerausvelkoihin kohdistuu akordi. Mutta tässä on koottuna tapoja, jolla ohjelma voi tulla ennenaikaisesti päätetyksi. Eli ensimmäisenä on, jos saneerausvelat tulevat täysimääräisesti maksetuksi. Eli jos tällaisessa täysimaksuohjelmassa, eli jos velkoja ei ole leikattu ollenkaan, niin jos yhtiön tulos esimerkiksi ylittää sen, mitä saneerausohjelman laatimisvaiheessa on ennustettu, niin tällöin suoritukset voidaan suorittaa nopeammin ja sitten saadaan saneerausohjelman tarkoitus täytettyä. Voi myös olla, että yhtiö saa jonkinnäköistä lisärahoitusta, jonka vuoksi saneerausvelat on mahdollista maksaa ennakoitua nopeammassa aikataulussa täysimääräisesti pois. Ja lisäksi kolmas tapaus voi olla se, että on tulossa esimerkiksi joku yritysjärjestely, ja tämän vuoksi saneerausvelat saadaan maksettua nopeammin pois. Lisäksi voi olla tietenkin sellainen tilanne, että saneerausohjelmassa, jossa saneerausvelkoihin on kohdistettu velkojen leikkaus eli akordi, niin silloin yhtiön tuloksen ja käyttökatteen ylittäessä ohjelman laatimisvaiheessa ennustetun, niin maksuohjelman mukaiset saneerausvelat saattaa myös tulla ennenaikaisesti suoritetuksi saneerausohjelman tavanomaisesti sisällytetyn lisäjako-osuusmääräyksien myötä. Ja sitten saneerausohjelma voidaan päättää ennenaikaisesti. Tietysti tämä lisäjako-osuus rajoittuu siihen niin kuin leikattuun euromäärään. Mutta sitten voi myös olla esimerkiksi tilanne, että on sovittu sellaisesta ehdosta, että ohjelma voidaan ennenaikaisesti päättää, jos vakuudettomat saneerausvelat maksetaan lisättynä tietyllä määrätyllä prosenttiosuudella. Ja tämä prosenttiosuus yleensä on just suhteessa siihen, että kuinka paljon saneerausohjelmaa olisi vielä jäljellä. Mutta joo, tässä oli oikeastaan ne ennenaikaisen päättämisen mahdolliset tilanteet. Käydään vielä seuraavaksi läpi yksi tapaus oikeuskäytännöstä, jossa arvioitiin tällaisen määräyksen tavallaan pätevyyttä siinä, että oliko se tämmöisen niin kuin
lievimmän keinon periaatteen mukainen saneeraustoimi. Eli tapauksessa yhtiölle laadittu saneerausohjelmaehdotus sisälsi tällaisen määräyksen ennenaikaisesta päättämisestä. Tässä ratkaisussa otetaan kantaa tähän lievimmän keinon periaatteeseen yrityssaneerauksessa sekä itse asiassa myös saneerausmenettelyn selvittäjän oikeuteen hakea muutosta hovioikeuden päätökseen, jolla tämä asia oli palautettu käräjäoikeuteen, mutta emme käsittele sitä tässä nyt sen tarkemmin. Mutta tämän saneerausohjelman ehdotuksen mukaan yhtiöllä oli oikeus saada ohjelma päättymään ennen sille määrättyä aikaa maksamalla ohjelman mukaisten vakuudettomien velkojen jäljellä olevat määrät korotettuna. Ja korotus vaihteli maksuajankohdan mukaan 30–50% välillä. Velkojista yli 80% kannatti tätä ohjelmaa ja yksi julkisoikeudellinen velkoja, joka muodosti sitten julkisoikeudellisten velkojen enemmistön, niin vastusti tätä ohjelmaa. Eli velkoja vetosi väitteessään siihen, että vakuudettomat velkojat voisi saada suuremman jako-osuuden, jos nämä määräykset tästä ennenaikaisesta päättämisestä jätettäisiin pois ohjelmasta. Mutta tämä oli kuitenkin riippuvainen tulevasta tapahtumankulusta, koska oletuksena siis oli se, että jos tässä on tapahtumassa tulevaisuuden yritysjärjestelyjä, liiketoimintoja luovutuksia. Käräjäoikeus kuitenkin torjui tämän velkojen päättelyn ja piti todennäköisenä sitä, että velkojat saisi sen mahdollisen liiketoimintakaupan seurauksena suuremman ja nopeamman suorituksen kuin siinä tapauksessa, että se maksuohjelma ei toteutuisi sitten täysimittaisena. Ja näin tätä ohjelmaa ei käräjäoikeuden harkinnan mukaan sitten ollut mahdollista pitää mitenkään selvästi epätasapainoisena ja tämä ohjelma vahvistettiin. Velkoja haki muutosta hovioikeudelta käräjäoikeuden päätökseen ja he vaativat koko ohjelmaehdotuksen vahvistamatta jättämistä ja sen palauttamista uudelleen valmisteltavaksi niin, että tällaiset kiistanalaiset määräykset jätettäisiin kokonaan pois tuosta uudesta ohjelmaehdotuksesta. Ja hovioikeus itse asiassa sitten kumosikin tämän käräjäoikeuden vahvistamispäätöksen ja palautti ohjelman uuden maksuohjelman laatimista varten sitten käräjäoikeuteen. Hovioikeus katsoi, että tätä velkojan esille tuomaa tapahtumakulkua ei voitu poissulkea. Ja lisäksi se vetosi myös muiden velkojen passiivisuuteen hovioikeudessa merkkinä siitä, että nämä velkojat eivät pitäneet tämän julkisoikeudellisen velkojan vaatimuksia ainakaan selkeästi mitenkään etunsa vastaisina. Yhtiö ja selvittäjä hakivat sitten muutosta tähän ratkaisun korkeammalta oikeudelta. Korkein oikeus sitten eväsi tämän selvittäjän oikeuden hakea muutosta, mutta hyväksyi tämän yhtiön valituksen. Nämä määräykset ennenaikaisesta päättämisestä eivät olleet lievimmän keinon periaatteen vastaisia korkeimman oikeuden mukaan sitten kuitenkaan, joten ohjelma vahvistettiin tällä ja jäi käräjäoikeuden päätöksen varaan. Eli saneerausohjelmaehdotuksessa ehdotetun mukainen velallisen mahdollisuus päättää maksuohjelma ennenaikaisesti suorittamatta kaikkia saneerausvelkoja ilman akordia ei siten lähtökohtaisesti katsottu olevan liiallinen saneeraustoimi. Eli korkeimman oikeuden päätös vahvisti sen, että tällaiset ehdot saneerausohjelman ennenaikaisesta päättämisestä ovat täysin sallittuja sekä lievimmän keinon periaatteen, tai eivät ole ainakaan lievimmän keinon periaatteen vastaisia. Kiitos ja toivottavasti nyt on opittu jotakin saneerausohjelman ennenaikaisesta päättämisestä ja sen mahdollisuuksista. Kiitos.